Morjes, morjes. V-logia taas vähän, tai vlogia pitkästä aikaa just. Lähden tästä Majorsilta ja takki vähän tyhjä. Tulin tohon respaan ja näin siinä sitten kauniin kiharapäisen pojan nimeltä Maikki ja hän sai minut ylipuhuttua jalkatreeniin mukaan ja tuon Peterin ja hänen jalkatreeniin mukaan ja nyt on kyllä vähän ääni vähän karheaa ja takki aika tyhjä. En tiedä mitä pojat tai kundit hirveästi siitä niinku miltä se näytti se meikäläisen tekeminen. Itse ei voinut oikeastaan keskittyä mihinkään muuhun kuin vaan siihen, että pysyy elossa. Olihan se taas aika havahduttava kokemus. Onhan sitä niinku kovaa treeniä kokenut ennenkin ja aina se vaan jaksaa niinku tavallaan sävähdyttää, kuinka paljon sieltä selkärangasta pystytään raapimaan irti. Pystytään raapimaan irti sitten kuitenkin aina tarpeen tullen. Se on vähän tosiaan ääni vähän karhea ja vähän sellainen olo, että kun pääsee kotiin vaan ja laittaa silmät kiinni, niin that's it. Mä en tiedä oikeastaan niiden liikkeiden nimiäkään, mitä siellä tuli tehtyä, mutta mentiin vähän sillä mentaliteetillä, että kun vuoro osui kohdalleen, niin tein vain mitä käsketään ja pyrin tekemään sen mitä käsketään. En kyllä laskenut toistoja enkä tiedä rautoja. Tiedän vaan sen, että oikeasti lopussa niin en tiedä itkeä vai nauraa, mutta ei se kivaa ollut kyllä. Jälkeenpäin kyllä tietysti tuli sellainen onnistunut olo. Vaikkakin tosiaan en saanut kaikkia toistoja tehdyksi niin mitä piti. Mutta jotenkin sitä vaan joka ikisellä setillä ja joka ikisellä liikkeellä niin tavallaan voitti itsensä, kun edes lähti tekemään, kun näki ensin minkälaista se on ja tiesi minkälaista se tulee olemaan ja siltikin meni tekemään niitä liikkeitä sitä kivun tiedosta huolimatta. Oli se mieliinpainuva kokemus taas. Kyllä se, siis kun ajattelee silleen, että miten paljon se podaaminen ja se lihaksen kasvattaminen vaatii, kuinka paljon se vaatii niin kuin efforttia, niin mä oon jotenkin aina ajatellut, että lihaksen kasvattaminen on vähän sellaista kivaa hommaa, kun voimailijan tuloskehityksellinen, hieno artikulointi ja se suunnitelmallinen treeni. Joka treenissä pitää mennä ylöspäin raudoissa ja onnistua niissä, niin se on tosi stressaavaa. Niin mä oon aina ajatellut, että se sellainen lihaksen pumppaaminen, niin sehän on sellaista stressivapaata hommaa. Mutta se effortti, mikä siihen laitetaan, että oikeasti saadaan se lihas rikki tarvittavan määrän sitä lihasta rikottua, niin se vaatii henkistä kapasiteettia ihan mielettömän määrän. Itellä huomaa hyvin, kun ei ole tottunut tuollaisia tekemään, niin kuinka sitä haluaa niin kuin käyttää muita lihaksia avustamaan, että saadaan se liike tehtyä.
Mut sit silloin just tavallaan se kehitys tavallaan stoppaa siihen, kun ruvetaan käyttämään niitä muita lihaksia. Ja se vaatii hirveästi henkistä kanttia hakkaa päätänsä siihen kiveen joka ikisellä toistolla. Tai edes puolikkaalla toistolla, joka ikisellä sentillä, mitä sä liikutat sitä rautaa, kun tuntuu, että ei se enää kulje, ei se enää liiku. Ja siellä kaverit huutaa sulle vielä, että 10 jäljellä. Niin, kuulitte oikein, 10 vielä. Ja sä tunnet siinä kohtaa, että eihän tää vittu tuu enää yhtä ainuttakaan. Niin... Hattu nousee korkealle kyllä näille ihmisille, ketkä pystyy itsensä repimään ja raastamaan ja haastamaan noin koviin suorituksiin. Mä en tiedä kuinka kova reeni tää oli noille kundeille. Itelle tää oli kyllä eläimellinen. Alkuvaiheessa vielä oli sellaista myötätuntoista vittuilua ilmassa ja sellaista pientä pilkettä silmäkulmassa, mutta kyllä se sitten treenin loppuun kohden, niin kyllä se alkoi olemaan vähän sillä, että kun seuraava meni tekemään, niin pientä säälin tunnetta siinä kävi mielessä, kun sitä tekemistä katto vierestä. Ja tiesi, että kohta oma vuoro nasahtaa kohdalle, niin ei nyt varsinaista pelkoa, mutta kyllä se sellainen olo tuli, että en mä välttämättä halua tonne mennä. En missään nimessä olisi treenannut noin kovaa ja vienyt itseäni noin pitkälle noissa seteissä, ellei siellä olisi ollut treenikavereita mukana, mutta siis nyt ei se enää se treenikaverikaan siinä auta, vaan tavallaan tollanen niin sanottu kolmas osapuoli, mikä ei anna sun lopettaa, vaan tosiaankin, että jos sulla jää toisto kesken edellisestä setistä, niin sit se tehdään seuraavalla se 11 pois, mikä jäi, että saadaan toistot täyteen. Siis se tuntuu niin eläimelliseltä silloin, kun sä et kerta kaikkiaan jaksa omaa painoasi nostaa jaloilla ylös ja sä vaan jäät kyykkyyn ja sä et enää halua jatkaa. Ja sä huomaat, tai et sä huomaa, mutta et kaverit huomasivat, että 11 jäi tekemättä. Ja pannaan rautatelineeseen, vähän aikaa huilitaan. Ja sitten tehdään se toistomäärä, mitä pitikin seuraavassa setissä tehdä, plus se 1, mikä jäi tekemättä. Niin ei se vituta, mut kyllä se niinku... Mä en tiedä, saatte tästä sitä kuvaa, mitä se on, mutta yritän selittää. Se oli tosi rankkaa. Tosi rankkaa ja... Tää on oikeesti ihan kiva kokeilla omia rajojaan näiden tällaisten treenien kautta. Mä en pystyisi tällaisia treenejä tekemään treenistä toiseen ja viikosta toiseen. En ainakaan usko, että pystyisin tekemään. Tai sit jos kaikki muu elämä ympärillä kärsis. Mä en usko, että mä pystyisin tekemään töitä tai olemaan aktiivinen näin niinku normaalielämässä. En ainakaan usko. Tai sitten ei tiedä, että jos pystyisi niinku ajautumaan asiaan sisälle. Et pikkuhiljaa kroppa alkaisi sietää ja mieli alkaisi sietää kidutusta. Täytyy sanoa, että yllättävän paljon tuli tekstiä jo suusta ulos. Olo on oikeesti sellainen, että vois vaan vittu sujahtaa peiton alle ja sanoa, että tää oli tässä. Mielenkiintoinen kokemus. En olekaan huonolla tavalla niinku ota tätä asiaa, mutta kyllä mä niinku tiedostan itsestäni, että jos tällaisia treenejä tarvitsisi tehdä, niin mun pitäisi kasvaa henkisesti paljon. Ei tämänhetkiset henkiset kyvyt ei riitä tuohon, että tehtäisiin viikosta toiseen. Ei kerta kaikkiaan, vaan kyllä se alkaisi se sellainen, kun nykyään on sellainen halu mennä salille
ja tavallaan niinku mennä sinne rasittamaan itseänsä tavalla tai toisella, mutta jos tällaista jatkettaisiin viikosta toiseen, niin mä uskon, että mulle saattaisi tulla sellainen niin sanottu burnout, joka ei tekisi mieli mennä salille. Tai näin mä ainakin luulen. Se on aika mielenkiintoinen. Siinä on vähän niin kuin kaksiteräinen miekkä. Toinen oli just toi, mistä puhuttiin, ja sitten toinen on se, että kun tavallaan tuollaisen treenin saa tehtyä, niin se tavallaan palkitsee kuitenkin, että vitsi, sainpas tehtyä loppuun asti. Et se on ehkä se voisi olla ehkä se, mikä niinku voisi ajaa siihen, että pystyisikin tuollaisia treenejä tekemään, mutta se vaatisi aikaa, että tuollaisen moodiin pääsisi sisälle. No, mutta se oli sellainen jumppa tällä kertaa. Nyt on käyty ton porukan kanssa tekee kädet ja nyt jalat, ja harmi tosiaan kun ei ollut kameraa mukana, niin oltais muuten kuvattu se Allun itketyssessio, mutta ei ollut kameraa mukana, niin no can do. Seuraavaksi jossain vaiheessa, en nyt ihan heti, mutta jossain vaiheessa koitan työntää itteni mukaan selkäjumppaan ja saada sieltä uusia jippoja omaan tekemiseen. Olkajumppa myöskin kiinnostaa kovasti. Tuli nähtyä pukkarissa Markus Heinästä siinä, että myös kauheessa lihassa on kyllä sekin ukko, että silleen kun aamulla kun heräilee ja vähän katsoo itsensä peilistä, niin vähän hymähtää ja katsoo, että onhan siellä nyt vähän taas kerääntynyt lihaa lissyä, mutta kyllä se isku maanpinnalle on aika mujova, kun tuolla Majorsin pukkarissa näkee noita lihahirviöitä, niin kyllä se niin taas tulee kontrastiin vähän siihen, että mikä on todellista ja mikä ei. Mut hei, tää on tätä. 21.3. Härässä on ne kisat. Mä menen kattoo niitä kisoja. Luojat, te tiedätte, että tekisi mieli kyllä myöskin sillä punnertaa, mutta se ei ole fiksua tai se ei ole järkevää. Mutta mikä tässä touhussa olisi, joten luoja yksin tietää, mitä sielläkin sitten tapahtuu. En sitä tiedä, jos saisikin jonkun aivopierun ja menisikin puntarille ja sanoisi, että hei vittu, mähän nostan siellä ja täällä. Mitä sä ootte mieltä? Kommenttia, kysymyksiä tulemaan. Allu kiittää kuittaa. Eiköhän tää ollut tässä.